Vinksien tehtävä on suoritettu. Tytöt löysivät maan viimeisen keijun, tytön nimeltä Roksi. Roksin kuulema ääni sai hänet uskomaan taikuuteen. Velhojen päihittäminen ja maapallon tulevaisuus on nyt Roksin käsissä. Uusia voimia. En voi uskoa, että me saavutettiin Believe-tasoon. Tuntui kuin luonnonvoimat olisivat yhdistyneet pieneksi hetkeksi. Entäs nämä vaatteet? Ihan uskomattomat! Kiitos, Roksi. Me muututtiin heti, kun aloit uskoa. Minä uskon teihin nyt! Ja toivon, että annatte noille lieroille köniin! Ogron, mitä tapahtui? Se oli vain jokin keijutemppu. Hoidellaan heidät ja napataan tyttö. Hei, hienoa, Stella! Joku on tainnut lukea keijukirjaa. Tiesin, että kannattaa tehdä muutakin kuin katsoa kuvia. Älä tule lähemmäs tai heitän kivellä! Ei hätää, Roksi! Me käytetään Believe-voimiamme! Teknosäde! Sattuiko kukaan lukemaan kappaletta minun uusista voimistani? Ei, mutta omat opettelin ulkoa! Stereotörmäys! En kuule mitään! Vihdoinkin voimamme näyttävät tehoavan velhoihin. Ogron, mitä me teemme? He ovat voimakkaampia. Minä hoidan asian. Muusa! Hupsut keijut! Luulitteko, että nuijaratte meidät saatuanne vähän lisää voimaa? Kimppuun, velhot! Ei hätää, hoitelen hänet. Tuli nuoli! Sittenkin voimistasi. No, olen vain tosi nopea oppimaan. Artu! Jos satutit sitä, pannan, että saat maksaa siitä. Kuulitkos tuon duman? Tyttöhän alkaa kiukutella. Plasma luuri! Jotain. Ogron, tyttö katosi. Älä vain seiso siinä, etsi hänet. Olen pahoillani, että jouduit pelkäämään minun takiani. Elämämme oli niin rauhallista ennen Winxeja ja niitä keijun metsästäjiä. Onko tuolla joku? Tule esiin! Voi, pieni kissanpentu! Tiedän, söpöliini, on hirveä olla ihan yksin. Sen takia ystävät ovat tärkeitä. Minulla on Artu ja nyt sinulla on minut. Stereotörmäys! Huti! Hän on nopea! Mitä he tekevät? Menen katsomaan! Luonnon keiju! Olisit suosikkini, ellei me olisi toistemme vihollisia. Miten ihana kuulla! Syksy tuuli! Nämä ovat hänen koiransa jälkiä. Oletko ihan varma? Meidän pitää mennä. Artu, jaksatko kävellä? Joo, näin heidät juuri. Näin sen ärsyttävän kirppukasan. He piileskelevät jollain ankealla lähikujalla. En tarkalleen tiedä missä. No selvitä se! Missä he ovat? En tiedä, mutta meidän on löydettävä Roksi. Boulevardi, täällä me ollaan turvassa. Oletko kunnossa? Joo, olen. Olen vain tosi väsynyt. Autoni on lähellä. Haluatko kyydin jonnekin? Voisitko viedä minut fruttimusa-baariin? Sinäkö, mikä on rannalla? Totta!
Totta kai voin. Tulee! Älä seiso siinä kuin patsas! Siirry! Mitä tuo mies tekee? No voi, en voi uskoa tätä! Ei, kilti, älä! Pysy autossa, äläkä missään nimessä nouse ulos. Itse asiassa, lukitse auton ovet. Äläkä päästä noitakaan ulos. Oh. Roxy, Roxy. Ei ole kilttiä ylätä ystäviä tuolla tavalla. Oh, voi tyttöpoloa, nuo miehet ovat kamalia. Oi, hyvänen aika, ai, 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 kauhea. Rauhoitu, Artu. Hei, tuolla, pian! En usko tätä, tytöt osaavat lentää. Jos tämä on unta, niin en halua herätä. Katsokaa, ei saada. Tytöt, ihmiset pitää saada pois täältä. No jos te haluatte olla vain minun kanssani. Niin teidän tarvitsee vaan pyytää. Miksi te suojelette ihmisiä? Heidän kohtalonsa on jo sinetöity. Kun saan käsiini maan viimeisen keijun maagiset voimat, mustan kehän velhot hallitsevat maailmaa. Et pääse pakoon. Mustan kehän velhot, saatetaan tehtävämme loppuun. Olen täällä, Roxy. Lohikäärme tuuli. Ogron, tyttö karkaa käsistämme. Seuratkaa häntä. Älkää päästäkö häntä karkuun. Hänet pitää viedä pois täältä. Mennään. Hei, neiti. Mitä tapahtuu? Tätä on vaikea selittää, mutta tavallaan me pelastetaan teidän tulevaisuutta. Roxy, oletko kunnossa? Joo, olen ihan kunnossa. Jos ei oteta huomioon, että vihaan lentämistä. Joudut silti lentämään vielä kerran, kun matkaamme mustaan kehään. Roxy, juokse! Aurinkomyrsky! Tuota sinä tulet katumaan! Stella! Nuo tytöt riskeeraavat henkensä vuokseni. Odota minua, Artu! Me ei voida palata kotiin tai mennä fruttimuusa baariin. En halua, että isäni joutuu vaaraan. Mutta mihin me voidaan mennä? Ei, Artu, seuraa sinua mihin vain, mutta en viemäristöön. Etsikää hänet. Hän ei voi olla kaukana. Artu! Hienoa, Artu. Löysit kuivan paikan. Stella on ollut niin urhea. Haluaisin olla kuten hän, mutta pelkään liikaa. Pelkään olla keiju. Mutta sinä olet keiju, Roxy. Olet eläinten keiju. Sinun ei tarvitse pelätä. Eläimet auttavat sinua, jos haluat. Kuka sinä olet? Saat tietää sen aivan pian. Uskoit niihin muihin keijuihin. Nyt sinun pitää alkaa uskoa itseesi. Aivan kuten minä uskon sinuun. Artu, ei! Super! Hei! Jätä heidät rauhaan. Meitä kiinnostaa nyt vain viimeinen keiju. Hoidellaan tytöt myöhemmin. Missä Roxy on? Taisin ratkaista ongelmamme. Älä säntäile tuolla lailla, kuuletko? Tässä on rakkisi. Seis, älä satuta sitä! Se riippuu sinusta, Roxy. Tämä päättyy nyt. Antaudu! Aukko ilmestyköön. Mustan kehän portit avautukoon! Nyt! Hentensä pelastaakseen koiransa. Näemme voimakkuus sen okkeluus eivät kulje käsi kädessä. Meidän pitää tehdä jotain nyt heti! Roxy, sinä olet keiju ja minä uskon sinuun. Niin, olen eläinten keiju. Eläimet pelastavat minut. Tein sen! Meidän pitää rikkoa
Meidän on onnistuttava sulkemaan portti! On aika käyttää Believiviksi hyökkäysvoimiamme yhdessä! Tulinuoli! Megawatti! Siistuuli! Arminen hyökkäys! Vorpix-aalto! Aurinkotanssi! Kestipä kauan vakuuttaa sinut. Miten liikuttavaa. Saammeko liittyä seuraanne? Saadaanko mekin liittyä seuraan? Nääpä onpa ihana nähdä taas. Oletko kunnossa, Leila? Olen, varsinkin nyt kun sinä olet täällä. Leila, älä viitsi liioitella. Me pärjättiin mainiosti keskenämme. Niinkö? Ei se siltä ainakaan vaikuttanut. Etkä sä ikinä opi? Jos jatkat vinksien häiritsemistä, niin ennemmin tai myöhemmin joudut kohtaamaan spesialistit. Kimppuun! Huti! Kerropa, Sogron, miltä metsästäjästä tuntuu muuttua saaliiksi? Hiljaa! En ole kuten muut! Kestän kaikki iskunne ja käännän ne voimikseni. Spesialistit alkavat olla jo liikaa. Yes! Me emme pärjää heille. En pärjää heille yksinäni. Tämä ei ole vielä ohi. Me kohtaamme vielä. Napu! Kiitos. En ikinä unohda, mitä teitte hyväkseni. No en tiedä, miten tässä olisi käynyt ilman spesialistien apua. Me oltaisiin pärjätty. Me tarvittiin vain hieman lisää aikaa. Jep. Me oltaisiin voitettu koko taistelu. No, minun pitää mennä, tai isäni saa vuosisadan hepulin. Menetkö Fruttimusa baariin? Mekin tullaan! Entäs te? Haluatteko tekin juhlia? Ai juhlia mitä? No me vapautettiin Roksi. Mekö? Myönnättekö siis, että me? Teillä oli homma hallussa. Ja me luotetaan teihin sokeasti. En ole ikinä ollut näin iloinen päästessäni töihin. No et kai. Nyt kun olet Keiju, mikään ei ole enää ennallaan. Sinun pitää olla varovainen. Roksi, missä sinä olet ollut? Missä viivyit? Etsin sinua kaikkialta. No, kävin vähän treenaamassa. Ja mistä tuo kissa tuli? Ei kai se ole taas joku uusi koditon eläin. Varasto on jo täynnä. Sinne ei mahdu enää yhtään lemmikkiä. Ne valtaavat joka nurkan. Hyvä on, mutta tuo saa olla viimeinen. Ymmärrätkö, viimeinen? Tytöt, tässä on isäni. Hyvää huomenta. Isä, tässä ovat uudet ystäväni. Mukava tavata. Roksi on hulluna kaikkiin eläimiin. Aivan kaikki, lajista ja koosta riippumatta. Mitä rumempi ja likaisempi, sen parempi. Keksin keinon parantaa palveluamme. Kundit, tulkaa tänne. Palkkasin apua. Tässä he ovat. Tehän tunnette nuo tyypit. Antakaas, kun esittelen. Tämä on Smile. Kiva tavata, Smile. Miten kiva nimi? Hymyiletkö sinä paljon? Se riippuu tyttöystävästäni. Jos hän hymyilee, niin sitten minäkin. Tässä on sitten Brandy, Rivet, Tobias ja sinä olet... Auta vähän, olen toivoton nimien kanssa. Ei, jatka vain. Pärjäät oikein hyvin. Nabu, sir. Olen Nabu. Aivan niin, Bubu. Unohdin sen hetkeksi. Ja kuka sinä olet? Et ole listallani. No, en ole täällä töissä. Olen vain eräs kaveri. Voit kutsua minua Jimiksi. Hyvä on. Hei, Timi. Ajattelin, että tarvitset hieman lisäapua baaritiskin takana. Mitä sanot?
Kuulkaa, kundit. Minä palkkasin teidät tänne paiskimaan oikeita hommia. En toljottamaan tytärtäni. Kun oma tyttäreni on näin kaunis kuin mitä Roksi on, niin koskaan ei voi olla liian varovainen. Oh, isä, älä nolaa minua. Ei hätää, me pidetään heitä silmällä. Mitäs pizzapoika pestillenne tapahtui? Saatiin potkut. Tyhmät skeittilaudat. Me oltiin liian nopeita. Toimitettiin pizzat niin vikkelästi, että ne jäätyivät. Mitä minä juuri sanoin? Nämä kundit ovat täyttä rautaa. Nopeita kuin mikä? Ai niinkö? No jos niin väität, eiköhän testata asia saman tien. Siinä. Onneksi me saatiin tutustua sinuun, Roksi. Olet kyllä mahdottoman urhea tyttö. Todellakin! Kuka tahansa muu olisi pelännyt. Mitä sinulle tapahtui silloin, kun olit imeytymässä portaaliin? En tiedä. Kuulin äänen, joka käski minua taistelemaan ja pitämään toivoni. Kuulen sen saman äänen unissani. Mussukat, kaipasin teitä niin paljon! Synky pieni pallero, sinä tuoksut aivan ihanalta! Voi lukua. Onko sinulla nälkä? Haetaanpa sinulle ruokaa! Tanssitaanko vähän? Juttelitko sinä koko päivän naapurin kanarialinnulle? Myönnä pois! Voi kulta, olet niin söpö, että haluan vain halata sinua! Meidän pitää kertoa neiti Farakondalle! Nopeasti sitten, kohtaan kasvohoidon aika! Ei tässä kauaa menestellä. Rehtori on jo linjoilla. Hei tytöt, miten teillä siellä maassa sujuu? Et usko, mitä tapahtui. Me löydettiin maan viimeinen keiju. Hän on Roksi ja kiitos hänen. Meistä tuli Believiksi keijuja. Sepä upeaa. Tiesin, että pystyisitte siihen ennen pitkää. No alussa oli tosi vaikeaa, koska Roksi ei suostunut uskomaan meihin tai keijumaailmaan. Mutta sitten hän tajusi, että pelastuisi mustan kehän velhoilta, jos vain uskoisi meihin. Pelkäänpä, että edessä on kovat ajat. Keijun metsästäjät palaavat ja te tarvitsette kaikki voimanne suojellaksenne Roksia. Miten? Edes Believiksi voimat eivät tehoa heihin. Ette ole selvittäneet vielä kaikkia voimianne. Esimerkiksi tiesittekö, että teillä on 3 erilaiset siipivoimat? Supernopeussiivet, taikapolkusiivet ja teleporttisiivet. Teleportti? Niiden avulla te pystytte nujertamaan velhot. Vasta sen jälkeen koette täydellisen muutoksen ja kuten tiedätte, se ei tule olemaan viimeinen. Kuunteletko sinä, Stella? No, ainahan minä kuuntelen. Mutta kuulehan, en halua kehuskella, mutta olisitpa nähnyt, miten hyvin osasin käyttää uusia voimiani. Olin tosi hyvä. Rehtori Farakonda, me luvataan, että me tehdään parhaamme. Saat olla ylpeä meistä. Minä uskon sen, Bloom. Mitä sinä oikein teet? Minun pitää valita sellainen kynsilakka, joka on sävysävyyn eri siipieni kanssa. Niin kauan kuin me keijut ollaan maisemissa ja niin kauan kuin me seurataan tätä ohjekirjaa, niin kukaan ei maan päällä kärsi. Pian me ollaan valmiina nujertamaan velhot. Ja me tuodaan harmonia ihmisille, kunhan vain saadaan heidät taas uskomaan keijuihin. On niin ihanaa, kun voi uskoa. Esimerkiksi uskon, että pian kaikki on taas paremmin.
Roksi uskoo meihin. Me ei saada pettää häntä. Hänellä on suuria voimia ja hän on äkkipikainen. Olin ihan samanlainen oman polkuni alussa. Minua pelotti hurjasti. Onneksi vinksit olivat siellä. Luotan heihin, mutta en luota itseeni. Tuntuu kuin en enää tuntisi itseäni. Ja se ääni. Kuulenkohan sitä enää ikinä? Roksi, seuraa muistojasi. Minä odotan sinua. Seuraavassa jaksossa vinksit oppivat lisää uusista Believix-voimistaan ja pelastavat Roksin jälleen kerran velhojen hyökkäykseltä. Roksin kuulema vieras ääni johdattaa tytöt kaupungin ulkopuolelle, mistä he löytävät hyvin arvokkaan esineen.